Josko Jussi heittää yhtä keppanaa? Hei, työ ensin, sitten vasta lääkkeet keskikertaisuuteen. Anna nyt vähän armoa, mulla on ihan helvetin huono olo. Mä oon ollut ton pastorin opetuslapsena muutaman päivän. Kuule, kiitos, kaada itsellesi vaan. Hei, mulla on remppasauna ja kalet varattuna. Joka jumalan aamu, mä kiitän luojaani siitä, että mulla tuli toi kiintiö täyteen. Jos sattuisi niin, että rupeisi joskus raittius kiinnostaa, niin kyllä taustatukea ainakin on tarjolla taatusti. Mä rupean ahdistamaan noin ryhmätukijutut. Jossain aassa, niin äijät on ringissä, istuu siellä ja tuijottaa toisiaan. Hyi helvetti. Kyllä puhuminen joskus voi olla ihan tarpeellista. En meinannut minäkään sitä uskoa silloin aluksi. Olin aina vaan tottunut puuhaamaan yksikseni mökillä kaiken näköistä pientä. Eikös sulla ole perhettä? No, nyt taitaa pitää tämä homma. Koittakaa ostaa tosta nyt ihan. Osta Saalanen. Kyllä makso vaivan pakko se oli myöntää. Ei tästä ois ilman kunnari tullu yhtään mitään. Älä nyt. Lopussa kiitos seisoo, mut hei, mä annoin sulle sen kirjan, annoin sulle palautetta. Se oli aika fantasia mun mukaan. Okei, mä otin vähän taiteilijan vapauksia. Aika paljon otit joo. Oleks sä se sama Luusalmi, joka kirjoitti niistä huhtikuun flikoista? Sama mies. Mitäs muuten tykkäsit? Täytyy myöntää, villit oli teoriat. On villit oli teoriat, joo, mutta kyllä mä seison niitten takana. Mun mielestä oli ilman muuta kolme lesbon rakkaustriangeli. Ne riiteli parhaasta täryttimestä ja sitten tää yksi löi Dilran ja kaksi muuta kuolijaksi. Ja missäs murhaaja nyt? Turistioppana Lesbossaarella.